Kaikille. Moro. JTK 24 3. Nyt olen päättänyt tehdä näin, että aloittaa tällaisen, että viikkokatsaukset Clash Royalessa. Mitä olen tehnyt, mitä on tapahtunut, mitä on saanut. Ja mä ilmoittelen joistain päivityksistä, mitä tähän tuli. Esimerkiksi 2 uutta legendaa ja 2 ihan uutta korttia. Toinen on common, toinen on rare. Eikä healing potioni, bandi, bats ja sitten Night Witch. Ja tällä viikolla tämän viikon aikana oli mahdollisuus saada tämmönen draft chesti. Ja se oli millä areenalla mahdollinen. Sehän oli pronssisilla kilpi, jos ei ollut itse päässyt johonkin ylempään, mutta sillä ei ole mitään väliä. Mä olen saanut sellaisen, avasin sen ja lopputulos oli se, että sieltähän tuli vaan sitten epikkejä viimeiseksi ja pystyin valitsemaan, otanko bowlerin vai prinssin. Mä valitsin bowlerin ihan vaan siksi, koska halusin. Ja sieltä ei tullut oikeastaan mitään hyödyistä, mutta siis dekki tämmönen. Emme tänään pelaamaan, emme jaksa. Mä varmaan teen siitä video, kun mä pelaan tätä. Tavoitukset olisi niinku tietty, niin kuin aina, niin tämä 12, mut kelpaa niinku 9, 6, no kutosen niinku haluaisin päästä ja jos mä pääsen kutoseen, niin ihan ok. Ja tänään avasin Epic Chestia ja sieltä tuli täyttä paskaa vaan. Dark Prince, Pekka, mikä sit oli tuota ja 8 mirroria. Niin, kovin ihmeellistä. Mieluusti olisin ottanut golemia vaikka sen 8 ja pari executoria ja sit olisi ollut ihan sama mitä olisi tullut. Ja sitten aamulla vielä tuli 1 freeze tohon mukaan. Mut siis ehkä vois alkaa suunnittele uusi deck, joka me varmaan tehdään nyt. Mä en oo koskaan ollut kovin halpojen deckien ystävä, mutta mä detään kokeillaan traineria vastaan. Ja niin mulle. Viime kerralla oltiin 9, nyt ollaan 10. Siitä on kyllä aika viimekertaisesta videosta, mutta sillä ei ole mitään väliä. Ja mun piti kyllä tehdä video, kun mä olin mun serkun rippijuhlissa, mutta ne nyt jäi. Se nyt sit jäi. Ei voi mitään. Ei haittaa vaikka noin. Tää ei oo niin, tää antaa armois vähän se. Siitä executori. No niin. Noin. On tää ihan ok dekki. Oho.
Ihan ok. Ok. Ihan ok dekki. Mirrori en ehkä ois. Barbaarit. Ja aivan joo, toi Valkyria, sen mä en nyt tiedä tuolta. Mirrori. Ja nyt niistä on Hawk Rideri. No niin, nyt mennään. Mies tää toimis? Sä tarvit tonne nyt. Tosi fiksu heitto taas tähän heti täältä. Näin. Noin. Nyt se pilla. Ai jaa. Executioner tonne. Ihan vaan tän takia. Okei, tää Executor on aika hyvä kortti. Pakko myöntää. Ja sit varsinkin jos se niin Ihan vitsillä mä voitin tän peli. Ihan ok. Mä nyt perustan elinten barbarien käyttöön ja minipekkaan, koska nää on voimakkaampia, nopeita. Ja minipekka on sen takia, koska se on parempi damagellisempi. Ei ehkä HP-llisesti, mutta damagelta kyllä. Chappien ota pois arrovit jääköön. Aika kallis dekki sinänsä. Se on hintanut kuin vanhani. Halvin dekkini mikä mulla on ehkä. Aha. Mennäs katso tänne pelaaks kumpi. Ei. Tää oli varmaan tarpeeksi hyvä viikkokatsaus. No. Ja jatketaan ensi videossa. Kiitos jos katsoitte. Toivottavasti piditte. Ja me nähdään ensi jaksossa. Sois moi.